Ja se on taas morjesta. Jatketaan nyt tää päivä tässä nopeasti loppuun. Niin. Päästään seuraavaan päivään. Täältä nyt ainakin otetaan sitten toi pois. Memory tilalle 16 gigaa. Noin, mutta nyt tähän meidän piti... Mikäs tän tyypin nimi oli? Financial B. Konen, se oli toi. Niin tää tyyppihän halus... Plastic Black One, okei. On sullakin kyllä likaisessa kunnostaa. Inhoittava ääni kuuluu kuulokkeisiin ainakin tästä, kun puhaltelee. Okei, sitten... Otetaan taas kaikki mahdolliset johdot pois. Taas toikin pois. Nähdään täältä vähän paremmin näitä piuhoja. Kauhea homma vaihdella tämmösiä pirun piuhoja. Noin, sitten install ja se halus mustat. Pistetäänkö tuommoista vähän komeampaa mustaa? Siinäkäs oli sitten kaikki piuhat. Toi on edelleen mulle vähän niinku hämärän puolella, että miten noi niinku menee, että... Että minkä takia niinku... Tai siis, mistä mä tiedän, että toi nyt on se oikee musta? Katsotaas muuten, saadaanko... Ei saada. Koppaa kiinni vaan sitten. Noin ja kone käyntiin. Näin ja kone kantoon ja pois. Virrat vaan lennosta. Vex. No siitä tuli 5. 5 tähteä. Toi oli hoidettu. Toi oli hoidettu. Sekin. Aha, meillä ei ole ihan 3 tähteä vielä. Toi on tuloillaan, toi on tuloillaan. Aha, taas level upiin. Okei, eli go to PC.
budjetti on 500. Ja se haluaa mustat kaapelit. Aloitetaan nyt siitä, että... Revitään tommoset... Piuhat kaikki siellä nyt fix. Mä en tiedä, onko nää, mitkä nyt näyttää mun silmiä ainakin täällä mustalta, niin... Niin onko ne sitten oikeesti... Oikeesti mustia. Eli täällä on 1050 Ti. Jaa, mut pitäisikö tää... Mä en tiedä, mulla on piuhaa nyt, voi hitto. Mennään ensin tänne kabeliin, sitten täältä. Se haluu mustat. Laitetaan tollaset. Sekin menee. No voi hitto. Noin. Sit laitetaan päälle se. Mennään kattoo täältä ne. Aha, sit mehän tarvitaan... Tarstoiko toi me ympäri tuolta toi... Valikko. Noin ja asennellaan sinne tota toi Will it run? Vaikka Battlefield 1 graphic card. Niin, no siellä on nyt 4 gigaa tota. Nyt on tonne 50, okei. Mennään katsomaan meidän kauppaan. Jos ne GeForce heitetään nyttekin, kun tota noin... Olisiko siellä, mikäs siellä on seka... Sulla oli mun mielestä 500 budjetti. Joo. Ja sillä 1050, niin... Tässä semmonen 1060 sitten... Maksais. Oho. Oliko tää nyt jossain 6 gigaa toi? No taas noin päin. Missäs tää nyt on semmonen 1050? Täällä on 1050.
niin 1700-1400 ja 4 gigaa. Toi on GTX ja tää oli... Tääkin on GTX, mutta tässä on isompi numero, miten tää on muka huonompi? Tai just näit, kun ei oo niin perillä näistä vehkeistä. Mä ostan ton kalleimman perhana tuolta. Mennäis kattoo muuten samalla tää... Otetaas tosta. Tää vois olla, mut juman kauta maksaa paljon. Otetaan se. Otetaan toi pois. Asennellaas tollanen sinne. Sitten käydään vielä nopeasti katsomassa. Eli tää oli sotakin 1050. Semmonenhan näkyy tässä jossain äsken. Tossa. Eli... Oho, katsotaan sitten vielä ton... Niin, no budjetti 500. Otetaas tää nyt sit. Katotaas toi, jos jonkun verran halvempi. Okei, eli MSI GTX 980. MSI. Perhana. Nää ostetaan sille. Gaming 4. Okei. Okay. Ei, sillä oli budjettia kuitenkin. Otetaan se... Toi. Noin, se tulee seuraavalle päivälle. Ja noi on transitissa, niin... Näin, ja pistetään tollanen sinne. Mihin se nyt lähti? Mitä mä nyt teen? Menee näppäimet aivan sekaisin. Otetaan täältä.
Tollanen tilalle. Toi ensin pois. Sitten tää halus ne mustat kaapelit. Sitten vielä virrat päälle ja... Toi tonne. Voitais melkein muuten poistaa toi. Noin. Se oli tämä kaveri. Katsotaas mitä hän tykkää mun näytteeksi. 4 tähteä. Aha, eli hän ei ollut varmaan... Ai perhana... Ai vaan, nyt tähän mä vasta tajusin sen, että tota noin... Siihen budjettiin lasketaan tää, että mitä se mun kulu on siitä hommasta. Ja nyt sillä meni yli $36 ja sen takia se on 4 tähteä. Okei, no se ei haittaa. Ollaan 3. levelillä, mutta toi ei kelpaa silti. Diagnose. Ei me ollakaan 3. tähden näköjään. Otetaan tähän loppuun nyt sitten vielä. Okei, hänelle ei lähde kone päälle. Otetaan se tutkintaan. Mennään biossiin. Näin. Prossu ei löydy. Okei. Prossu sekönä. Katsotaas mikä hänellä on siellä ongelma. AMD. Broken. Se oli tollanen. Aa. Mut siinä on diagnose and fix. Millä mä sen fiksaan, jos hänelle ei ole budjettia? Jos mun hommaa menee 150. Ja tää prossu maksaa jo 190. Aivan sama. Se jäädään sit venailee. Pistetään siihen nyt takas tota toi. Tai no niin.
No ehkä se on parempi. Pistetään se rikkinäinenkin sinne, niin... Ei tota noin. Ei tuo ainakaan myyty sit mitään vääriä osia. Osia pois. Mitäs hittoo? Mitä? Miten tästä lähti nyt tuulettimet pois? Mihin nämä saadaan niinku asennettua? Jos näkee kerran tämmösen tyypin tuulettimista, niin kai hän ne sinne haluaa sitten. Otetaan se sitten mukaan ja jätetään se venailee tonne. Katsotaas mitä mulla on. Täällä olisi kaksi tollasta samanlaista. Jokuhan siinä halus 16 gigasen. Niin... Tekee ihan hyvä, en mä sitä varmaan myy. Mitäs tässä nyt piti tehdä? Siinä piti vaan ottaa virukset pois, tehdä se. Näin ja... Kannetaan se meidän lähteviin, eli tonne. E-maili auki. Tää, oliko se tämä? Okei, katsotaas. Okei, ei siis muuta tarvinnut tehdä. Ei vieläkään 3 tähteä, voi hitto.
Okei, hän haluaa uudet komponentit, eli parempi ostaa uudet. Ja hän ei halua uusia. Eli mennään sitten. Ja mitäs hänen budjetti oli sille hommalle? 400. Siitähän myö pistetään tommosta sitten ja otetaan seuraavan päivän listoille se. Jospa nyt ehtis vielä tähän videolle sitten ottamaan noi pari konetta. Tulis sieltä se prossu ja prossu ja tota toi muisti. Mitä hittoa? Enkä mä tilannut sitä prossua. Mistä mä näen mun tilaukset? En varmaan mistä. Sitten install tuolta. Ne oli käytetty. Toi uusi tommonen. En kyllä tullut kattoneeksi, oliko hänellä jotain erityis... Ei, no se on asappi ainakin. Kyllä, kyllä. Markscore, okei. Okay. Toi oli toi. Töitä puskee. Tuolla voidaan ottaa sit vähän kevyempää. Tuo 4 päivää. No joo, ne tulee siinä samalla. Samalla tilauksella kaikki, kun otetaan toi vielä tohon. Joo, mutta nähdäänkö myös täältä se prossu. I7, 6700. 4 tonninen, okei. Mites kiireellinen tällä oli? Okei, eli nyt tässä kannattaisi melkein niin kuin venailla seuraavaan päivään ja katsoa näiden kamojen, että mitä niihin käy. Ja tilata sit valmiiksi. Mä voisin täältä kyllä nyt käydä katsoa se.
Mikä hänen budjetti muuten siihen oli? 700, eli tosta on nytten niin kuin yli 500 jäljellä. Sillähän oli nyt tämmönen. Eli se olisi käytännössä sitten toi. Toi mitä sinne tarvitaan. Tässä olisi hyvä kyllä niinku... No niin, katsoa mitä täällä on... Ei se voi kyllä semmonen olla, kun tossa on 120 mun osuus ja 100 budjetti. Katsotaan sieltä 100 kiintolevy hänelle. Okei, no siinä on 100 saa... 240... Okei, eli ei ole mitään erityisvaatimuksia, ei tarvitse mitään tota, noin SSD-tä sentään olla. Siinä olisi 3 teranen 90. Pistetään semmonen sinne koriin. Team Gropin 16 gigan, eli sitten me mennään täältä muisteihin. Team Grove, no se on siinä. Ja hänellä varmaan budjetti riittää, kyllä. Sellainen menee sinne. Ja tää haluu Team Grove, eli pistetään toinen semmonen. Ja me tilataan ne seuraavaksi työpäiväksi. Ja ostokselle. Ja sitten me päätellään tää video. Tää video tähän. Katsotaas nyt tuolla, että... Eli me ollaan nyt 18. päivässä. Ja meillä tulee toi AMD vasta 23. päivä. Okei, eli sille ei ollutkaan sitten aikataulista väliä, eli me voidaan tää kyllä jättää venailemaan ihan huolella. Noin, ja sammutellaan se ja viedään se tänne venailemaan. Siihen on hyvä päättää päivä ja myöskin tää video.
Joten se on morjesta.